Moikka kaikille! Tervetuloa mun kanavan pariin! Tänään pelaillaan Pilot Training Flight Simulatoria jälleen kerran. Ja mä ajattelin, että mä lähtisin tällä erää tekemään yhtä patchia, jos mä vaan onnistun siinä. Mut nyt mun pitää ihan ekana ottaa jonkinlainen kone alle. Ja mä mietin, että mähän ostin tossa jossain vaiheessa, hetkinen mistä mä löydän sen, se ei oo täällä. Niin tossa, oliko se randomeissa, nyt mä en muista. Se oli toi. Joo, mä ostin silloin täältä tämän blimpsin, mä en taju minkä takia, mutta mä ajattelin, että täällä voisi lähteä liikkeelle. Katsotaan, kuinka pitkälle mä pääsen, vai pääsenkö mä ikinä perille tällä. Tää on oikeesti todella surkea, jos muut kysytään. Tai sit mä en vaan osaa ohjaa tätä. Mut joka tapauksessa, mä en oo hirveesti tehnyt tässä pelissä koskaan näitä tehtäviä tai hankkinut näitä patcheja. Silloin yhdellä videolla mä ainakin etin näitä joitakin kohteita, mitä tässä voi löytää, mutta täällä on sellainen kuin Derek Badge, eli tällainen tehtävä, löydä tämmönen Derek-niminen tyyppi. Mä en oo ihan varma, mitä siinä pitää tehdä, mutta se selvii varmaan hyvin pian, kun mä löydän Derekin. Paitsi, että ei, nyt ei. Okei. Se oli tuhoa tuomittu lento toi äskeinen, jotenka otetaan vähän jotain parempaa konetta alle. Enköhän mä tällä pääse perille, paitsi että tää voi olla vähän liiankin raju tuon menoon. Okei, tästä pikkuhiljaa. Nyt mä en mitään kiitoteitä pitkin mee. Mä meen tästä suoraan. Ai niin, tää pelihän sai muuten updatein, eli täälläkin on tämmönen joulutunnelma. Tosin ei nyt ehkä ihan hirveesti ole mitään joulutunnelmaa, mutta lunta sataa ja sitten tossa on lunta ja sitten täällä on kuusia. Kattokaa, tossa tulee yksi ohi. Okei, ja tossahan se näkyykin. Niin, mutta siis siihen Derekkiin, niin täältä pitäisi löytyä se Derek-tyyppi. Se on ilmeisesti tämän sillan alla, mä en tiedä yhtään. Mä yritän nyt jotenkin, pääseekö mä tosta läpi? Oh, no, no. Mitä? Oi, näettekö te mikä trikki? Okei, tää on ihan hyvä kohta. Mennään loppumatka kävellen. Se on tuolla noin. Noni, täällä tää istuu. Katsotaan, mä kysyn siltä tosta noin. Hei, mitä mä sain sen avardin nyt? Mut hei, mitä Derek sanoo? Mitä sinä pikkuinen täällä teet? Tutkiskelen paikkoja, entä sinä? Niin minäkin, kunnes villikoirat hyökkäsivät kimppuuni. Auts, oletko kunnossa? Ei, mutta on tullut minun aikani lähteä pois tästä paikasta. Onko mitään, mitä voisin tehdä sinulle? On yksi juttu. Minä aloin tehdä lentokonetta farmillani. Oi, jatka ihmeessä. Haluaisin auttaa. Sain sen toissapäivänä valmiiksi, mutta se on ladossa lähellä turbiineita. Okei, siis jonkun wind-turbiineiden lähellä. Okei, joku tuuli, tämmöset voimalasysteemit. Missäköhän se on? Ei mulla niinku mitään käsitystä. Onko se jossain lähellä? Kato taas, mun pitää käydä hakea se sen koneen nyt siis. Okei, toi oli aika hieno toi mun äskeinen dialogi tossa noin. Jos joku tajus, mitä mä oon tässä tekemässä, niin mä ihmettelen suuresti. Mutta joka tapauksessa nyt pitää lähteä etsimään Derekin tekemään lentokonetta. Ja se on ilmeisesti jossain farmilla tai ladossa. Ja mä lähden nyt ekana katsoa tähän viereen, koska tuo näyttäisi olevan tommonen punainen tönö. Katsotaan eka tää näin. Nyt mun pitää laskeutua toho. Äkki laskeutuminen. Noin. Tää näyttää aika lupaavalta. Tuolla oli jotain sisällä. Yes, tämä. Katsotaan. Random. Derek's Creation. Yes, se oli se. No niin, täältä löytyy Derekin lentokone. Tällaista on kyhäillyt täällä näin. Mä hyppään heti kyytiin. Siis mulla ei ole mitään tietoa, mitä mun pitää täällä tehdä. Pitääkö tää niinku viedä jonnekin? No, mä lähden ajelemaan tällä. Derek sanoi, että se on jo pitkään halunnut pois tuolta noin tuolta, missä se nyt istuu tuolla ton sillan alla. Mutta se ei vaan jostain syystä näköjään lähde sieltä, niin kaverihan paleltuu tonne noin. Kattokaa, mä ohitan sen tässä. Mut hienon näköinen tää sen luomus on ainakin, kattokaa nyt tätä. Mut tosiaan, mä en nyt sit tiedä, onks mä tehnyt tätä tehtävää vai en. Mä yritän mennä tonne keskustaa päin tai tonne, missä on noita taloja tuolla enemmän. Niin mä voisin laskeutua tän kanssa nyt sinne jonnekin. Katsotaan sitten, että mitä tapahtuu. Saaks mä sieltä jotain palkintoa vai oliko se niinku tossa? Okei, nyt mä tulin jonnekin tämmöselle ladolle. Mä en tiedä, onks tää niinku, voiko tonne mennä? Hän mä mahu sisään tosta ovesta. Katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Oh no. Oh, mä vähän vedän. Noni, sinne meni. Musta jotenkin tuntuu, että tätä ei kuulunut tehdä näin, joten mä käännän tämän koneen. Tästä tulee vaikeeta.
Mä lähden pois täältä näin, katsotaan saaks mä tän ehjänä ulos tästä. Siinä kyllä vilahti, että siitä sai jonkun palkinnon siinä vaiheessa, kun mä otin tän lentokoneen. Mitähän järkeä tässä hommassa oli? No mut mä mietin, että tää pitäisi varmaan saattaa johonkin muualle sit tää lentokone. Tai laskeutuu johonkin, mutta tää näyttää tosi hyvältä nyt. Joku varmaan sanois mulle, että jatka jalkasin tästä eteenpäin, mut hei kattoka. Oo, no niin, mä sain sen ulos täältä näin. Joo, no en mä tiedä, onks tää enää ajokunnossa tää Derekin creationi. No mut hei, kattokaa, voi täällä jatkaa näinkin tän loppumatkan. Taidokasta. Okei, ehkä mä luovutan tän kanssa. Mä en saa tätä käännetty. Eiku nyt! Oi oi oi! Tää on vähän kuin kilpikonna, kun se menee selälleen, niin se ei pääse millään ylöspäin enää. Ai kauheeta. Pää vähän viistää. Ehkä mä resettaan tän nyt tässä näin. Ja musta jotenkin rupee tuntumaan, että tässä mun tehtävässä ei ollut mitään järkeä. Mut hei, mä otin vähän järeemmän koneen nyt itelleni alle. Ja voidaan tässä samalla katsoa vaikka vähän näitä maisemia nimittäin. Täällä on tosiaan aika lumisen näköistä tässä lentokentässä. Tuolla on muutamia joulukuusia. Niissä on muuten valotkin. Näkyy varmaan yöllä paljon paremmin. Mut hei, mä yritän nyt mennä edelleen tonne Derekin farmille. Mä käyn hakemaan sieltä uudelleen sen lentokoneen. Ja tämähän menee sujuvasti noin. Se jäi siihen sitten killumaan. Okei, otetaan tää uudelleen, tää Derekin kone. Mä yritän nyt vielä kerran. Mä vien tää jonnekin silleen hienosti. Kun vaan tietäisin, että pitääks tää viedä johonkin. Kun en tiiä. Noniin. Nyt mä teen semmosen jutun, että mä käyn kysyä Derekiltä itseltään, että sanoks se siinä jotain ohjeistusta. Oh no. Okei, täällä on ihan mahoton mennä mitenkään järkevästi. Mä en enää pääse tästä jatkaa matkaa, mä en saa tätä käännetty. Oh no, mitä tässä tapahtuu? Okei, mä menen Derekin luokse tälleen sitten, kun ei tää kerran muuten onnistu. Okei, Derek olisi varmaan ylpeä tästä mun toiminnasta, katsoo tossa vieressä. No niin, mä katson, onko täällä jotain lisäohjeita, kun mä en ollut ihan varma, että sanooko se vielä jotain, että mihin tää pitää viedä tää kone. Mä menen valmiiksi tänne, mä sain tän käännetty tän koneen. Ihmeä kumma. Eli. Mua kiinnostaa tää loppuosa, antoiko se jonkun tiedon, mihin mun pitää lentää tän kanssa. Ei ainakaan niinku vielä. Okei, eli se vaan kertoo sen, että ne on tuolla lähellä noita turbiineita, tää kone. Okei, eli ei tarvi siis viedä tätä mihinkään. Se onkin varmaan hyvä uutinen, kun katsoo tätä mun lentämistä. Okei, siitä syystä, että tuota Derekin konetta ei ilmeisesti tarvinnut viedä yhtään mihinkään, niin mä otin toisen koneen alle. Ja mä lähden etsimään, tänne on nimittäin piilotettu vielä yksi toinenkin juttu. Tai on täällä useita juttuja, mitä täällä voi etsiä, no niin, sehän oli tosi sujuvaa. Niin tänne on piilotettu tää dinosaurus, tätä mä etinkin. Yes, eli tää on yksi näistä etittävistä jutuista täällä mapissa, Find Tyrannosaurus. Siinä se nyt meni. Tässä pelissähän on lukuisia kohteita, mitä tässä voi lähteä etsimään, joten kannattaa ehdottomasti, kun pelailet, niin etsiä niitä. Ainakin mitä mä muistan nyt, että mä oon löytänyt, niin on tämmönen UFO. Sitten oli krässänyt kone, linnanraunio. No sit oli tää Derek-tehtävä. Ja sit oli toi Sami Sages mökki. Sen mä oon myöskin tehnyt. Mutta täällä on varmasti muitakin vielä. Ai niin, ja sit semmonen joku tämmönen apinamaskotti myöskin. Eli kannattaa ehdottomasti käydä kattelemassa, jos saatut löytämään niitä. Mut nyt mä näytän tähän videon loppuun vielä vähän lähempänä. Oi, kun hienosti meni suoraan puun läpi. Mä näytän vielä tämän joulukuusen tästä näin. Tänkin läpi voi mennä näin. Ja mä kävin vaihtamassa takas tähän Derekin hienoon luomukseen. Tää oli ihan mun suosikki näistä kaikista lentokoneista. Pieni ja näppärä. Mut hei, tietekö te mitä? Mä kävin äsken katsomassa vielä tuolta Robloxin tämän pelin etusivulta, niin siellä oli niitä patcheja, mitä tässä voi siis löytää. Niin muut puuttuu niitä vaikka kuinka monta vielä, joten kannattaa ehdottomasti ennen kuin lähdet pelailemaan, niin käydä tsekkaamassa, mitä kaikkea sieltä voi löytää. Elikkä ainakin omalta osalta etsinät jatkuu vielä ja mä jään tänne vähäksi aikaa vielä lentelemään. Mutta kiva kun katsoit tämän videon, muista laittaa peukut pystyyn, jos tykkäsit tästä videosta. Me nähdään taas seuraavien videoiden parissa, tuu silloin mukaan. Moikka!